Tervetuloa mukaan hahmoneuvostoon. Tämä on 2 finalistin viimeinen mahdollisuus vaikuttaa teihin, rakkaat äänestäjät. He ovat täysin riippuvaisia teistä ja finalistit ovat täysin riippuvaisia siitä, mitä seuraavien minuuttien aikana tapahtuu. Pyydetään tänne ensin kaikki kisasta jo pudonneet hahmot. Tässä he tulevat. Christopher Taxfree. Ei tullettavaa. Samppa Linna. Hänmän. Ketä mä olen? Sisko Sikiö. Ja Sanna Raipe Helminen. No, mennään tuonne. Raipe! Mennään tuonne. Mä menin siinä liekkeihin. Tiedä mitkä mä oon menossa. Mä en varmaan tiedä mitkä mä oon menossa. Rakkaat hahmot, hauska nähdä teitä vielä viimeisen kerran. Kui väes. Samppa, Tässä mä olen. menit naimisiin. Miltä elämä ukkomiehenä on maistunut? No mä voisin tässä ilmoittaa erään iloisen asian, että mä olen onnellisesti eronnut mies nyt, että milloin torstaina niin meidän piti viettää semmoista, kun oltiin 5 päivää oltu aviossa Jennin kanssa, niin semmoista kakihääpäivää ja sovittiin, että nähdään tuo hamburger-pörssissä ja mä odottelin pörssissä, mutta jostain syystä Jenni oli mennyt Marko Björssin luo, että mä sanoisin, että mun tässä! Et se loppui siihen sitten. Hyvä. No. Krisu, Ristus, sojapukka. laiva on tuonut sinut satamaan. Kyllä. Hienoa. Kysymys, johon koko Suomen kansa odottaa vastausta. Onko viime aikoina pukannut soijaa? Ristus, mikä kysymys. Enemmän kuin ennen. 35 risteilyä on ollut tässä välissä. Eksyin muun muassa abiristeilylle, eikä muuten ollut mikään neitsyt-matka. Risu ei pesää näin! Ja buffetista löytyi loppu ruoka kesken. Loppu ruoka kesken. No mutta lähestyitkö kuitenkin B-luokan naisia? Ristus Jaska, lähestyin Hattulan lukion 3B-luokan naisia. Kiitoksia. Hänmän, sinä olet täällä. 1, 2, 3. No hätää, se on Hänmän! Hänmän, mitä kuuluu? 1, 2, 3. No hätää, se on Hänmän! Hyvä. Sisko, kuinka olet pärjännyt ilman veljeä? Onks minun fuki? Nyt on sinun fuki. No hyvin mä oon pärjännyt, mitä nyt vähän munuaista olisin tarvinnut. Mitä munuaista? Sitä mikä jäi velille. Mihin sä sitä olisit tarvinnut? No siihen, että se muuntais minun elimistä kuona-aineet virtsaks. Niin, no toihan on ihan loogista Mutta kyllä. näillä mennään. Niillä mennään. Sitten. Sanna Raipe. Sanna Raipe. Sanna Raipe, mitä Kauppisen Jarille kuuluu? No mistä mä en nyt sen tiesin, mä en ole mikään selvännäkijä. Niin, et ole nähnyt Kauppisen Jaria. No mitä sä nyt taas ton Jari-kortin verit esille? No ajattelin, että nyt päästään jostain kiinni. No se nyt varmaan mun vikaksi, että sä saa mistään kiinni. Mäkin olisin varmaan finaalissa, mä kerran olisin saanut jutella jotain itsestänikin kerran. Olen pahoillani. No mutta finaaliin pääsi 2 henkilöä ja on aika pyytää heidät sisään. Tässä tulevat finalistit. Veli Sikiö ja Karin Tsetyskovic. Ihanaa. Hyvää iltaa Suomen kansa. Iltaa. Kaarin voittoon. Mä laitan tämä. Pitäis nää kepit laittaa tänne? Tervetuloa. Kiitos. Aivan kohta se selviää. Kiitos paljon. Kumpi saa kruunun päähänsä, mutta Veli, millä mielellä finaaliin? Tappio mielialalla. Kaarin voittoon. Karim voittoon. Karin voittoon. Kaarin. Ihan sama. No, Hän ei opi millään. Karim. no Karim, millä mielellä? Karim, millä mielellä Tullekin finaali? hankala juttu. Niin, kyllä. Ei jää mieleen. Ei tää on jäädä. Mutta Karim, millä mielellä finaali? Kyllä mä luulen, että tänä iltana kävi miten kävi, niin me pidetään kunnon juhlat. Kunnon suomalaiset juhlat. No miten se tapahtuu? Me vetetään kannut kattoon. Kannat kattoon. Kannattaa katsoa, kyllä. Kyllä se on semmonen nagu. Nagu. Me ollaan ihan nakit otsalla persus kaidalossa. Anteeksi, se on persus olalla. Olalla.
Ei me olla menossa Olalle. Me mennään varmaan meille. Mä otan siellä Hajukankaalla umpitummelissa. Ihanat suomalaiset juhlat, niin kuin leijonat. Kiitoksia. Kiitoksia, mutta nyt sitten, rakkaat kilpailusta pudonneet hahmot, teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä asioista, jotka on jäänyt painamaan teidän mieltä. Kuka aloittaa? Samppa. Oletko siinä? Tässä mä olen. Joo, mä haluaisin kysyä tuolta Kaarimilta. Karimilta. Kaarimilta. Ole hyvä kusase. Joo, mut mä kysyn ensin. Niin mitä sulla on mun äitiä vastaan, kun sä puhut koko aika mun mamusta? Kuule Sampa, mä olen pahoillainen. Mun täytyy pyytää sulta anteeksi. Mulle selvisi, että sun äiti on somelainen. Niin, mistä sä sen tiedät? Mä näin sun äitiä. Mitä sä teit? Mä näin sun äitiä. Mitä? Missä milloin? Eilen kaupunkilla Kaisaniemen puistossa. Mitä? Näkiks kukaan? Totta kai, me oltiin isolla porukalla. Mä olin mun kavereiden kanssa, näin sitä. Mitä se sanois? Se huusi mulle, että Kaarim, tuule. Kun mä näin sitä, mä sanoin vaan, että muija se on Karim. Mä tulen kyllä, älä pelkää. No, mitä siitä tapahtus? Se nauti. Nautti meille reitin rautatieasemalle. Me oltiin vähän eksuksissa siinä. Kyllä. No mutta hienoa, että tämäkin asia selvisi. Kenellä seuraava kysymys? Ihana muija, mun täytyy sanoa. Hyvä. Christopher, sulla on kysymys. Kristus, asiasta toiseen. Veli Sikiö, Niin, loistava muusikko. kiitos. Millä laivalla mieluiten esiintyisit? Tallink, Viking Line vai Silja? En millään noista. Vaan millä laivalla? Titanicilla. Siellä olisi tarpeeksi henkistä porukkaa ja se olisi mun uran jäävuoren huippu. Hänmän, sulla on kysymys. Kaikki meitä karmii joku seikka. Mua karmii esimerkiksi korkea paika, leppä, kertu, yksipyöräse ja vispipuuro. Mut mä haluan tietää, velimies Keskonen, että mikä sua karmii? Et mikä saa sulle ruppureja ympärille hikikarmalla aikaa? Vastaa kysymykseen. Onks joo Jaska pakko vastata? Kyllä. Okei. On yksi ihminen, joka saa mut pelkäämään tässä maailmassa. Kuka se on? Työministeri Lauri Ihalainen. Kuka se on? No hättä! Se on Hänmän! Jee! Onko Lauri Ihalainen Hänmän? Ei Jaska, kun se on työministeri. Ja sit sillä on tällainen ihme idea kuin nuorisotakuu. Että se niinku yhdistää kaikki meidät nuoret niinku töihin. Se pakottaa. Miksi meidän ei vaan anneta syrjäytyä rauhassa? Okei, otetaan seuraava kysymys. Krisulla. Kristus, elintärkeä kysymys. No, Suuresti kunnioittaminen Kaarimi. Karimi. se on Karim. Hauska. Jatka. Sä olet oikeassa. Kaksiosainen kysymys. A. Kuinka löytää ihana B-luokan muija? B. Kuinka pitää se yli 10 sekuntia? Mulle sulle vasta kysymys. Oletko sä somessa? Itämerellä enimmäkseen. Mä luulen, että sä voisit löytää somesta ihanan muijan, B-luokan muijan naamakirja. Facebookista sulle hyvä. Ja miten sä saat pitettua sen riittävän pitkään, niin sun pitää muistaa peukuttaa sitä. B-luokan muijat, ne tuhkaa kun niitä kunnon peukutuksesta. Kaikki B-luokan jatkat kanssa, Sampa varmaan nauttii peukutuksesta. Ei oo tapahtunut kuin kerran, jumala, sitä ei lasketa. No joo, kiitos Mitä? tästä. Kiitos. Jätetään tämä aihe nyt hetkeksi. Sanna Raipe, sä oot ollut hiljaa. No kai mä en oo hiljaa, mä en varmaan muiden päälle rupea tässä puhumaan. Niin, mutta haluaisitko esittää Aina kysymys? sä en yhtään rupea ryysiin siinä, pidä sä vaan oma lokaatios. Niin Karimille mulla oli vaan sitä, niin sä varmaan ajat Porin Toijalan kautta vai mitä kautta sä meet? Kuule, mä menen Toijala kautta. No niin mä varmaan pääsen sun kyydistä Toijalan asti, niin kauppasi hakee mut sit sieltä. Minkä takia Kaupisen Jari ei voi tulla Helsinkiin? No ei se pääse, kun se on Majasen völjyssä ja Maisen tarvitsee viedä koira vielä ulos.
Siinä menee kuin pari tuntia, niin nyt viitti sen jälkeen vissiin ajelee enää sitten Helsinkiin päin. Minkä rotuinen koira se on? No mä en sen tarkemmin tiedä, vissiin kuin mäyräkoiras, menet lyhkäiset jalat sillä. Joo. Onko se sileä vai korkeakarvainen? No mä nyt tarkemmin sano, aika sileä se karapis siinä. Onko se Karju vai Narttu? No mä en tiedä sen tarkemmin kumpi se on, Pasi sen nimi on. Voinko me ehkä silittää Pasi? Sun tarvitsee varmaan kysyä Maija sieltä siitä, mä en usko siinä mitään ongelmaa. On se Turun murre? No mutta, Ei vissiin hei, auennut jätetään sulle. tämä koira-aihe. Koirat ovat hienoja. Meidänkin naapurilla oli mäyräkoiria juuri 2 kappaletta, karkeakarvainen ja sileäkarvainen. Toinen kuoli, oli tietysti huomattavasti vanhempi kuin tämä toinen, joka ei kuollut. Pitkiä koiria, lyhyet jalat. Mutta se tärkein kysymys on edelleen ilmassa. Ja se kuuluu, Karim, pääseekö Sanna Raipe sun kyydillä Toijalaan? Kyllä Sanna Raipe pääsee. Hienoa. Seuraava kysymys siskolla. Onks minun fuki? Nyt on sinun fuki. Joo, sellainen kysymys, että velille, että kun velisi aina niin tykkäät luovuttaa, Pitää paikkansa. niin voisit siellä luovuttaa nyt sen munuaisen minulle? Minulla on vähän ikävä sitä. Ja sinua. Oi sisko rakas, tämä on ainoa asia, mistä mä oon potenut suurta syyllisyyden tuntoa. Mä olin toissapäivänä leikkauksessa ja tässä se nyt on. Sun munuainen ja mä haluaisin nyt palauttaa sen sulle. Ole hyvä. Oi, että se näyttää hyvältä. Joo, mä haudutin sitä 120 asteessa sellaisen 4 tuntia ja sit mä tein siihen sellaisen punaviinikastikkeen ja vähän tryffeliöljyä sekaan. Joo. Laitoit sä pinnat kiinni pannulla Joo, ensin? totta kai pippuri suolaa ja Joo, näin. ja muna ei ole koaguloitunut. Joo. Onks tässä korianteria? On. Hyvä makuaisti sulla. Niin, no mä luulin ensin, että rosmariinia, mutta tämmönen itäinen. Ei, mä Hyvä, pistän mulla on tuolla pullo hyvää kiantia, niin... Joo, mä pistän tän kannen kiinni. Jälleen pikosta. Ja sitten on vielä aikaa yhdelle kysymykselle. Sampala pystyssä ainakin käsi, ole hyvä. Tässä mä olen. Hei kuule, niin mulla olisi kyssäri velisiittiölle. Tai oikeastaan mä heittäisin haasteen. No, anna tulla. Jos haluaa voittaa vuoden seksihahmokilpailun, niin pitäisi olla myös hauskaa. Sun pointti on? Se ei ole. Ja No mut siis mä istun täällä ja sä istut siellä. mun haaste. 15 sekunnin vitsi. Joo, Pystytkö joo. heittämään? Pystyn. Heitetään pikkasen vaikeusastetta. Anna tulla. Sen pitää sisältää Tauski, Joo. Jetro, Käy. Ressu, Käy. Tami, Käy. Ike. Käy. Ja ne muut kuuntelis siinä, kun Ike kertois, että hän on vaihtanut puoluetta. Ok. Katsois, kun kokoomuslaisilla on tämä ruiskukka. Niin. Niin Ike oli kerran vessassa, pöntöllä, kusasemassa, ja se sanoi niille muille, että ei mulle enää ruiskukka. Mielen vilkainen Armageddon. Tää oli hauska jätkä. Kiitos. Tää oli hauska. Kiitos. Oli tämä. Näin. Hahmoneuvosto on päättynyt ja toisesta heistä siis Mulla kuunnataan olisi tänään ole hiljaa nyt, vuoden sketsihahmo. Vuoden 2013 Se on minä ollut tää. Minä yritin voittaa toisen. Viekää se pois. Niin. Jostain heistä tulee jommasta kummasta vuoden 2013 sketsihahmo. Käydään katsomassa, kenelle pudonneet hahmot ovat antaneet äänensä. Tässä mä olen. Annan ääneni velisiittiölle, koska Karim rymäytti mun mamua porukalla. Sama se nyt mulle ja sen nyt väliä. Mihkä mä en nyt tän laita? Ja niin tänne vai? Kristus. Nyt muuten pukkaa soija. Äänestän suuresti ihailemaani naisten ja maailman miestä Karimia Pukkaa. Kristus. Kaarin on numero 1. Sampasta
nostuu. Sut makiaks. Huoveli, mä oon niin ylpeä siusta. Nyt on siuvuki. Huoveli, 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 huoveli. Näin jakautuivat siis